Hieno homma, että olette kaikki päässyt paikalle. Hup! Istu. Noin. Hetkinen. Siis tän niskat taittuu 360 astetta. Noni, missä mun haulikko on? Musta tuntuu, että täällä on pieni homeongelma. Pieni kosteusvaurio ja homeongelma. Saattaa olla. Sormesi ovat hieman. Siinä vaiheessa, kun sä oot liian uskovainen, niin sen tietää kyllä sun sormista. Vau. Wow. Yes! Honareita! Haluaa. Ei tarvis maksaa, kiitos. Ei, sun pitää viedä se lähemmäs sitä kentää. Kenkää. Ei, sen harjan pitää osua. Aha. Tuo harjoittelijat. Siis huomatkaa tää ilo niitten kasvoilta. Nautin tästä. Stop lying to yourself! You ain't having fun! Aha. Tää on meikän biisi. Bangarang, bass. Bangarang. It was a good movie. I give you Oscar for this one. Your lapel. Come back if you change your mind. Hyvä Leinonen. Ei. Musta tuntuu, että on järjestetty voitto. Hyvä. Yes. Vielä 24, niin saat muapin. Se on kaikki tää omenat. Se vaan dippaa naamansa tossa hattara sille naama. Mä en tiedä teistä, mut mua vähän pelottaa tää jätkä. Taas Keinonen ja Leinonen tää. Mikä koti pelaa kodia. Tää on naurettavaa. Yes! Yes! Noin! Mun kukkahattu putos. Kiitti jätkät, kiitti! Se on pilalla nyt. Älä tallo sitä. Takaisin poliisiopistoon. Son of a bitch! I show you who's the son of a bitch! Bam! She's just a girl and she's on fire! What color were his eyes? Blue. No, ei. Green. Vihreät, hyvä. I can't remember. His eyes were bigger. Turha näin. Wow. Kaikki hyvin. Mitään ei tapahtunut. Tää nainen sanoo mist, kun mä ammun. Nainen! Muuta hyvä, mut keitti on tällä puolella ovea. Voit siirtyä sinne, kiitos. Vittu! Varastanut täältä vessan pöntön, jätkä. Miksi? Käytä harja tänne ja puku naulaa ja sä saat potkut, jätkä. Potkut. Se oli puhdas vahinko, olen hyvin pahoillani, rouva. Saadaan nostaa teidät ylös. Arvoisa mies, käytän teitä lihamuurina. Sä käytän tos vihamme. Tos on handyman. Fuck! Heti kun mä en tapa jotain, niin sit... Mitä helvettiä, älä nyt niitä heittele. Joo, heitä tänne vaan. Et sinä! Ai vittu! Mene pois! Kiitos. Ei, ku pois! Ei! No nyt tarvitaan tohtori Patongi, koska... Ton sydän pitää saada ulos! Ei vittu! Oh, totta vitussa! Yes. Se oli helppo. Ei nyt! Ei! Kiitos. No mitä?! Tää on hauska, kun niinku päähenkilö on ihan yhtä pihalla, kun sä oot itekin. Meikäläinen on sille DUH! Ja se on sille DUH! Sitten mulla on molemmat vaan DUH! Kumpikään niinku tiedä vittuakaan mistään. Mene vaan DUH! No mä oon sille DUH! Älä huua! Iso mies! Hei! Ei! Kiitos. No ihan varmasti miettii, että toi laitetaan tohon. Pikku herpallisesti paskoa housuun. Mulla on pakko sanoa, että mä enää kestä hiipii varmaan yhdenkään semmosen pohjois-sainoissa.
Vittu! One does not simply laita vittu tuommoista mulkkoa selän taakse. Tuo oli laitettu sen takia, että se vitu mulkku herpallisesti pelästy aivan saatanasti. Mitä helvettiä? Minä tiedän. Se kaatuu. Kauan mulla meni 11 tuntia. Läpi! I did it!